Sitten mennään kohti tätä päivää ja kohti tulevaa. Mä en yhtään ihmettele, että Robinson Crusoes ja Tarzan ja tämän tyyppiset on niin suuria klassikkoja, mitä on. Mä muistan, kun mä olin lapsi ja ekan kerran katsoin elokuvan telkkarista miehestä, joka haaksirikkoutui Aution saarelle ja kaikkien vaikeuksien kautta oppii elämään siellä kuitenkin ja tulemaan toimeen. Yksinäisyys on toki rankkaa siinä kuvataan, mutta muuten niin mun silmin katsottuna sillä Robinson Crusoella oli hyvät oltavat siellä ja mä aloin välittömästi haaveilla, että mulla vielä olisi samanlainen tulevaisuus. Mä todellakin halusin vaan pois. Tarzan oli ihan samanlainen malli mulle, koska Tarzan eli viidakos ja vaikka se olikin kontaktissa myös muihin ihmisiin ja varsinkin tietenkin Jane puolisoissa, niin kuitenkin ykköskontakti silloin oli eläimiin. Ja mä ajattelin, että toi olisi komeeta, elä vaan viidakossa ja mua ei löytäisi ikinä kukaan. Tosi sit vanhempana, kun mä luin kuin karut olosuhteet. Ja kuin kauheita viidakossa voi olla, kuin paljon siellä on kaikenlaisia tikoja, tököjä, myrkkyeläimiä ja muita. Mä aloin tajumaan, että se pärjääminen siellä ei ehkä olisikaan kovin yksinkertaista. Sen paremmin kuin Aution saarellakaan, kun katsoo näitä selviytyjäohjelmia nykyään, että miten hankalaa on jo juomaveden löytäminenkin. Tällainen ajatus siitä, että vaan lähteä ja jättää taaksensa kaikki, unohtaa kaikki. Se on ollut aika voimakkaana mun aina. Esimerkiksi kun mä luin Hjallis Harkimon tämän kirjan, missä hän kertoo siitä yksin purjehduksesta maailman ympäri. Musta se oli äärimmäisen kiehtovaa luettavaa. Mä oon lukenut vastaavia moni. Eli mä nyt väärin muistan ja Rassin tän yhtyeen. Mun suosikki yhtyeitäni muuten. Niin rumpalin vaimo kun kuoli. Ja se lähti tekemään surutyötä niin, että se hyppäsi vaan moottoripyörässä selkään. Ajo pitkä aikaa ympäri Amerikkaa ilman mitään sen kummempaa suunnitelmaa. Se teki siitä myös kirjaa. Se oli tosi hyvä ja kertoi niistä surun eri vaiheista siinä ja siitä tuskasta, mikä hänellä oli. Varmaan siksi mä aina myös lapsesta saakka rakastin länne-elokuvia, missä tämä pyssysankari tai päätähti, niin se tulee jostain, yleensä johonkin pieneen kyläpahaseen, selvittää siellä kaikki ongelmat, mitä siellä on. Ja sitten se jatkaa matkansa, eikä kukaan tiedä, mistä se tuli ja minne se lähti. Tällaiset tarinat vetoaa varmaan miehiin,
vielä enemmän kuin naisiin, koska niitä maailman sivun kerran on kirjoitettu ja niistä on tehty elokuvia. Aamulla vaan katsoin just dokumentti Ike White -nimisestä mustasta muusikosta, joka joutui vankilaan pitkäksi aikaa ja teki siellä musiikkia ja ainakin joiden mielestä myöskin huikean hyvän levyn. Mä ajattelin kuunnella se itse asiassa tänään, kun mä pääsin kotiin. Mutta mitään muuta tiettävästi hän ei koskaan levyttänyt. Vankilasta päästyä hän ei odottanut yhtään minkäänlainen menestys kuitenkaan. Vaikutti tosi mielenkiintoiselta dokkarilta. Mä en viitti kertoa sen enempää juonen kulusta. Jos joku teistä haluaa sen katsoa vielä tai on katsomassa lähiaikoina. Sen miehen elämää myös tavallaan leimasi tämä katoaminen. Se vaihtoi nimensäkin päästyä vankilasta. Kukaan ei tiennyt, mitä hänellä oli tapahtunut. Varmaan vuosikymmeni. Sitten on tietenkin olemassa tällaisia tosi traagisia katoamisia, joista mä en nyt todellakaan puhu, missä ihmisellä on tapahtunut jotain kamalaa. Se on taas ihan eri asia. Ne on hirveitä juttuja, varsinkin omaisille. Mut sellaiset positiiviset tarinat, missä esimerkiksi joku on ollut täysin rappiolla vaikkapa. Sitten ei kuulla enää mitään ja kaikki vähän pelkääkin ehkä, että on tapahtunut jotain kamalaa. Ja sitten tämä ihminen tuleekin ihan uutena miehenä tai naisena takaisin paremmissa voimissa kuin koskaan. Ja elämänsä järjestykseen saaneena ja iloisena ja ehkä jopa onnellisena. Sellainen on aina kaunista. Koska mun muisti on mikä on, niin mä nyt on aivan saletin varma. Tää olisi kyllä helppo googlata. Mut mä nyt kuitenkin uskon, että mä muistan oikein, että tämä Elviksen manageri, tämä Eversti Parker, olisi aikoinaan lähtenyt täältä Euroopasta. Olikohan se Hollannista? Rantautunut Amerikkaan. Ei ollut kertonut kellekään siellä omaisilleen mitään. Ja sitten vuosikymmeniä myöhemmin niin eräät toimittajat lähti selvittää sen Parkerin taustoja. Löysi sen etäisiä sukulaisia tai ehkä vähän lähimpiäkin. No nyt tuolta tulee joku vehje taas. Ja ne omaiset oli ihan ihmeissään, juu. Kun niillä sit selvisi, että ai jaa. Että se on siellä Amerikassa nykyään ja sit on tullut kuuluisakin ja menestynyt mies. Ja sitten täällä Parkerilla soitettiin itselleenkin ja kysyttiin tästä asiasta. Ja kun oli väitetty, että Parker olisi salaperäinen omista taustoista, mutta se oli puhelimessa toimittajalle ihan rauhallisesti kertonut sen tarinan, minkä se toimittaja oli jo tiennytkin, että mistä hän on alun perin tullut ja millain hän lähti sieltä sen kummemmin selittelemät lähtemistään. Ja niin poispäin, koska tämän Parkerin taustoja oli hirveästi
arvuteltu. Varsinkin kun hän käytti tätä titteliä eversti. No, samoista syistä mä tykkäsin aina. Ja luen edelleen muuten ihan nostalgia syystä, niin 3 etsivää kirjoja. Mua kiehtoo arvotukset ja mysteerit. Mikään ei ole jännempää kuin että eteen tulee joku salaisuus tai tuntematon ongelma tai ilmiö ja sitten lähdetään selvittämään, että mistä siinä on kysymys. Ikävä kyllä 3 etsivissä aina paljastuu, niin kuin yleensä näistä tämän tyyppisistä tarinoista, selitykseksi joku aivan arkinen juttu. Olisi paljon kivampaa, jos joskus olisikin niin, että joku oikea luonnonilmiö jossain, niin saataisiin selville pommi varmasti, että ei. Että tämä ei ole tästä maailmasta, että tämä on nyt jotain aivan yliluonnollista. Salaiset kansit oli sen takia ihan mun lempisarja. Itse asiassa mä katson sitä edelleen joka päivä, lähes joka päivä, uusintana koko. Mä aloitin muutama kuukausi sitten, kun me otettiin Viaplay. Mä aloin välittömästi katsoa sitä ensimmäisestä jaksosta eteenpäin uudelleen. En muista edes, onko tämä 3., 4. vai 5. kerta vai kuimmanas. Kun sen näen, mutta kyllä se aina on yhtä kiehtovaa. Mä katsoisin muuten, luin sen päänäyttelijän miehen haastattelu. Tai se taisi olla yhdessä televisio-ohjelmassa, kun se sanoi näin, että selvensi asiaa, että Mulderhan on maailman huonoin poliisi. Että aina kun tullaan jollekin rikospaikalle esimerkiksi, niin se väläyttää ensimmäisenä jonkun aivan päättömän teoria siitä, mitä on tapahtunut. Just tyyli esimerkiksi, että humanoidit on tehnyt tämän tai jotain. Ajatelkaa nyt, jos oikeassa elämässä joku poliisi toimisi niin. Se toi aika hauska uuden vinkkelin kyllä katsoa sitä ohjelmaa. Ja sit vähän karisi tavallaan siitä sarjasta jotenkin. Tietty semmonen rikkaus, joka katsojana mulla oli ollut sitä ennen. Mä en ollut ajatellut asiaa ollenkaan noin. Ajatus siitä, että tulisi vielä rikkaaksi, saisi ostettu hienon veneen. Ja lähtisi tosta vaan kohti jotain tuntemattomia seikkailuja. Olisiko se vähän mahtavaa vai mitä? Olis se. Ehkä se jonain päivänä vielä toteutuu, kuka tietää. Vaikka ei oo kyllä nyt. Eilen oli taas huono pelipäivä, parin paremman päivän jälkeen ei kyllä ei mikään veto ei osunut, ei millään. TPS:kin voitti KuPSin. Oletin käyvän toisinpäin. Ja monta muutakin vetoa meni aivan plörinäksi. No, tänään on päivä uusi. Tänään alkaa yksi semmonen turnaussarja tuolla PokerStarsilla, mihin mä ehkä otan osaa. Mun täytyy nyt ensin katsoa, mitkä ne varsinaiset säännöt ja kuinka paljon siihen pitää käteistä oikein sijoittaa. Mutta eipä tässä mihinkään pääse, ellei kovasti yritä. Mulla ei oikein ole selvinnyt, minkä takia Spotify voi kuunnella
rajattomasti minkä vaan artistia ja yhteyttä musiikkiin. Sitä musiikkia ei sitten esimerkiksi voi tähän laittaa. No, mä en uppoutunut siihen lakitekniseen puoleen. Se on ollut varmaan muusikoille kauheita, kun tällaiset sortoistopalvelut on tullut, luulisin ainakin näin. Ajattelen, kuinka paljon levymyynnistä ennen vanhaa elantoa on kaikki kuitenkin saanut. Mun viime päivinä niin mulla on soinut tosi paljon päässä sellainen yhtye kuin Greta Van Fleet. Mä löysin se vasta hiljattain. Ja kyllä on mahtava bändi. Tiedän kyllä, kuinka paljon sälle on kritisoitu siitä, että ne on siis aivan kuin Led Zeppelin. Se laulee ääni on kuin Robert Plantin ääni. Ja koko se musa muistuttaa tosi paljon Led Zeppelin. Mut musta se ei yhtään kyllä himmennä sen yhtyeen mahtavuutta. Ne on todella tarttuvia biisejä ja se kitaristi on huikea siinä. En mä muistakaan sen kappaleen nimeä sen toisen, mutta sen toisen mä muistan, se on Meet on the Ledge. Todella tarttu. Se toinen oli joku sellainen kuin When the Curtains Falls. Mä en osaa lausua sitä välttämättä oikein. Mut ne kaikki biisit on ihan huikeeta. Mä kuuntelin niitten koko tuotannon. No ei sitä nyt paljon vielä ole ehtinyt tulla, kun on nuori kaveri. Mutta kahteen kertaan heti kahtena perättäisenä päivänä. Toinen mikä siinä rinnan löytyi oli Struts. Se on brittiläinen bändi. Tää Greta Van Fleet on amerikkalainen. No, pitää vielä muuten tarkistaa, oliko se amerikkalainen. Mut muistaakseni oli. Joo, sitä musaa mä laittaisin soimaan tähän, jos sais käyttää. Tai toinen, mikä mulla tietenkin soi paljon. Aina kun mä kattelen tänne Merelo Edukettusen musa, mä rakastuin siihen. Musiikki on aivan nuorena, ekasta levystä lähtien sen soolojutu. En mä broadcast-yhtiöstä tykännyt. Mut sen soolojutut on kyllä ollut mahtavia. Niissä on jotain sellaista niin vilpittömän tuntusta ja simppeliä ja yksinkertaista. No joo, mut mä nyt kuuntelen vaikka mitä kaikkea. Mä oon ihan hullu musiikkinarkkis. Mulla on siis niin paljon Spotifyissa soittolistoilla tavaraa, että olisi kyllä mielenkiintoista nähdä, mihin se sijoittuisi, jos kaikkien listat laitettaisiin vierekkäin, että kuinka paljon muilla ja tai kuin vähän. Mutta kyllä mulla todella paljon. Mulla on niin laaja musiikkimaku. Ja mä innostun monenlaisista eri tyyleistä. Nyt viimeisimpänä niin mä kävin läpi tosi paljon noita latino heavy bändejä, pop bändejä ja rock bändejä. Sit mä siirryin vielä tämmösen latino mais tehtyyn kelttiläisvaikutteiseen, irlantilaisvaikutteiseen musaan. Ja sieltä löytyy ennen kaikkea Sauron. Kyllä on komea yhtyä ja sillä laulajalla kanssa se karisma on kyllä huikea, mikä sillä miehellä on. Joopa joo. Mut mukavaa päivää.
teille kaikille ja pidetään toisistamme huolta hyvänä aikaa. Ei täällä maailmassa pärjää kukaan ihan yksin. Moi moi!